Esalla alkoi lapsettaa, niin otetaan nyt tässä vähän videota. Leikkii tuolla vehkiä. Ei oo kuulemma ennen ajanut ikkiä tuommoista. Eka kerta. Tuo olikin käännetty. Oiristelee kauhalla. Varmaan kippaa vittu itsensä päälle, kun teki paskaa. Ei näköjään. Mä tänään niin. Kylläkö se osaa tuolla ajaa. Se on hänen ihan ikioma. Ei oo mikään vuokrakampe eikä mikään. Se on... Hänellä alkoi lapsettaa, niin ostanut tuommoisen itselle. Mukava vehe kattoo oikein. Ei kai siinä. Tai ei ittiä, tuokaan vehe ei oikein ittiä nappaa nyt tällä kerralla. Mutta on, ei ollut kuin 1600 tuntia ajettu ja oliko se 90 jotain. Enpä tiedä sen tarkempaa, mutta kuulosti vaan, että on ihmeen vähän ajettu kyllä, jos 1,5 tonnia vaan on mittarissa, niin se on niinku uusi. He huuttaa tuo humu tuolla, hei hei.